15 vuoden alusta lähtien peritty tätä kokonaisuutta ja alusta lähtien kiertotalous, miten me ollaan se nähty, on, että hukkaa jätettä syntyy mahdollisimman vähän ja ehkä niin kuin ihmisten arjen näkökulmassa se liittyy siihen, että siirrytään yhä enemmän niin kuin palveluiden ostamiseen ja omistamisen sijasta oikeastaan, eli jakamista, vuokraamista, kierrättämistä ja ylipäätänsä, että tuotteet suunnitellaan kestävimmiksi ja niiden elinkaaren lopussa voidaan niistä saada vielä uusia tuotteita. Et oikeastaan tämä on niinku se isompi filosofinen kysymys. Ja totta kai se liittyy yhtä lailla talouteen kuin ympäristöön ja sosiaalisiin aspekteihin. Ja kiertotaloudessa niinku yritykset toimivat hyvin, niin tekee ympäristöteon samalla, kun ne tekee hyvää bisnestä. Tämä on se, niinku se tausta, mistä me ollaan lähdetty liikenteeseen tähän työhön. Ja viime vuonna tosiaan tehtiin ensimmäinen globaalisti maailmassa niin kiertotalouden kansallinen tiekartta, jossa oli yhteensä 66 erilaista toimenpidettä. Siinä oli 1000 henkeä mukana. Hyvin intensiivinen 4 kuukauden projekti ja siinä saatiin sitten kansalliset painopisteet kiertotaloudelle. Ja nehän on niin kuin kestävä ruokajärjestelmä, sitten metsäperäiset kierrot, tekniset kierrot, liikkuminen, logistiikka ja yhteiset toimenpiteet. Ja tiekartta on rakennettu sillä tavalla, että siellä on politiikkasuosituksia, sitten siellä on niin kuin jokaisessa painopisteessä avainhankkeet, ja sitten on pienempiä pilotteja. Ja tänään ollaan tosiaan keskustelemassa yhden painopisteen merkittävästä avainhankkeesta ja siihen liittyvästä yhteistyöstä. Eli tosiaan hyvin kansallista ja jopa kansainvälistä näkyvyyttä me halutaan tietenkin näillä avainhankkeille saada. Niin kuin tässä on näissä aikaisemmissakin kiertotalousinfossa todettu ja mitä Digipoliskin on arvioinut, että kyllähän tässä kiertotalouden saralla myös tämmöisen niin kuin elinkeinollisesti on niin kuin huimaa potentiaalia. Taisi olla niin, että 2 miljardia euroa liikevaihtoa nykyisen 200 miljoonan euron osalta pelkästään Lapissa olisi mahdollisuutta niin kuin bisnestä kehittää, ja siitä tietysti on helppo tulla näille, voisiko sanoa, että elinvoiman kehittämisen juurille, mikä nyt kaupunkienkin ydinbisnestä on, ja uskotaan kovasti, että kehittämällä tätä osaamista, niin kehitetään samalla uusia investointeja ja työmahdollisuuksia sitten niin Kemiin kuin tänne pohjoiseen Suomeenkin laajemmin. Ja meillä nyt, kun tässä on näitä monia kiintoisia asioita sillä lailla huulilla kaidista lähtien, niin jotenkin ainakin itse näen, että meillä nyt on tosiaan semmoinen, sanotaanko nyt miljardin euron pelipaikka siinä mielessä olla tässä bio- ja kiertotaloudessa ihan oikeasti niin ottaa semmoisia edelläkävijän roolia ja myöskin sitten brändätä vahvasti meidän omaa kaupunkia ja seutua siihen, että ikään kuin tämän resurssiviisauden kautta niin voi myös tehdä todella paljon hyvää elinvoiman kasvattamiseksi ja myöskin sitten kaupungin vetovoiman kehittämiseksi. Eli Martti Lampila valottaa tätä Lapin ammattikorkeakoulun näkökulmasta, niin kuin tuossa aiemmissa puheenvuorossa tuli esillekin, että osaamisen vahvistamista kansallisesti tarvitaan, jotta kiertotalouden liiketoiminta voidaan mahdollisesti laajemmassa mitassa. Ole hyvä. Kiitoksia. Tämä bio- ja kiertotalousteemahan löytyy tällä hetkellä niin kuin monen ammattikorkeakoulun painopisteistä ja teemoista, heidän strategisista valinnoistaan, mutta jos me katsotaan niin kuin Lapin näkökulmasta, niin kyllähän tämän hankkeen kautta Lapin ammattikorkeakoulu on todellakin tekemisen ytimessä. Ammattikorkeakoulut nähdään alueensa kehittäjinä ihan tehtävänsä mukaisesti. Ja kun Lappia ajatellaan, niin meillähän on valtava potentiaali tämän bio- ja kiertotalouden suhteen, koska meillä on vahva Kemi-Tornion teollisuusalue, tuotannollinen alue Lapissa. Meillä on vahva kaivosteollisuuden kehittyminen koko Lapissa. Ja sitten toisaalta Lapin metsävarojen käyttö tällä hetkellä niin on alle kasvun. Se on niin kuin realismia. Ja tässä kokonaisuudessa niin Lapin ammattikorkeakoulu kyllä haluaa olla kehittämässä mukana. Toisaalta sen osaamisen kehittäminen ja toisaalta sitten se tutkimustoiminta, mitä tämän osa-alueen osalta tehdään. Et siinä haluamme olla mukana ja olemme vahvasti niin kuin myös panostamassa omalta osaltamme tähän osa-alueeseen. Tämä on meillä ministeriön kanssa tehdyssä sopimuksessa nostettu
niin sanotuksi nousevaksi alaksi. Ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan valmiita panostamaan myös ammattikorkeakoulusta. Toisaalta me ollaan saatu myös ministeriön strategiarahoitusta tämän asian viemiseksi eteenpäin. Ja ihan konkreettisia asioita, mitä nyt on tehty tässä kevään aikana, on ensinnäkin Kari Poikela on meillä Kari istuu kahdella pallilla, eli on myös Lapin ammattikorkeakoulun palveluksessa ja on todellinen asiantuntija tämän osa-alueen osalta. Lisäksi meillä on meneillään kaksi tohtorirekrytointia. Toinen tohtoreista on meidän oma talonväkeä, siirretään vähän hänen fokustaan. Hän on erikoistunut väitellyt bioenergiasta ja sitten toinen tohtoreista on erikoistunut nimenomaan kierrätyskysymyksiin, ympäristökysymyksiin, ja sillä tavalla haluamme vahvistaa toisaalta omaa osaamistamme ja sitten myös sitä, että minkälaista asiantuntemusta me pystymme tarjoamaan sitten käytännössä eri toimijoille tässä tämän elinkeinon osalta. Miltä tämä näyttää tutkimus- ja kehittämisinnovaatiotoiminnan näkökulmasta tällä hetkellä? Tiedän, että siellä on hankkeita valmisteltu ja hankkeita on käynnistetty. Joo, se niin ne panostukset, mitä on tehty ja ammattikorkeakoulu on tehty, tästä kiitoksia johdolle, niin ne on kohtuullisen isoja. Tällä hetkellä reilu 250,000 vuodessa, jolla on tosiaan sitä käytetty asiantuntijoiden rekrytointi omaa osaamisen kehittämiseen ja myöskin näiden meidän, meillä on osaamiskärkiä, meillä on tutkimusryhmiä useampia, niin niiden kärkiosaamisten kohdentaminen bio- ja kiertotalouden tarpeisiin. Tämä Lapiamkin teollisuuden ja luonnonvarojen osaamisala on siitä erikoinen poikkeava yksilö täällä Suomen ammattikorkeakoulujen kentässä, että meillä syntyy henkilötyövuosia enemmän tutkimustoiminnassa kuin opetuksessa, jota en tiedä yhtään muuta yksikköä kyllä Suomessa. Ja sitten meillä on, kiitos Lapin liiton, lisäpanostuksia meidän tutkimus- ja kehitystoiminnan eteenpäin viemiseksi. Ja ELY-keskus ilmoitti olevansa parhaillaan tekemässä päätöstä kiertokoulu-nimisestä projektista, jolla kehitetään 60 opintopisteen moduulia, joka rakentuu yrityslähtöisten oppimisprojektien ympärillä ja sen kehittämiseen ja pilotointiin. Laskeskelin tuossa itsekseni, että meillä tällä hetkellä käytämme vuositasolla meidän alalla niin tutkimus- ja kehitystoiminta on 1 000 000 talonrahaa, 1 000 000 asiakkaiden rahaa ja 4 000 000 julkista tutkimusrahaa, niin siitä semmoinen 1,5–2 000 000 jo tänä päivänä menee aika puhtaasti bio- ja kiertotalouden ympärillä. Joo, siis tässähän on 4 vuoden tämmöinen intensiivinen tausta tälle kehittämistyölle, ja tätähän lähdettiin tekemään suoraan teollisuuden ja palveluyritysten pyynnöstä, eli he kertoivat aikanaan, että teollisuuden sivuvirtojen hyödyntämisen parantaminen, että siellä on hyödyntämiskelpoista tavaraa, mutta sitä ei niin paljon hyödynnetä kuin olisi mahdollisuus, ja siitä lähtien ollaan niin kuin jatkuvassa yhteistyössä yritysten kanssa viety asiaa eteenpäin, tunnistettu tarpeita ja pullonkauloja ja luotu sinne taakse toimintamalli, miten tätä voidaan systemaattisesti tehdä tätä asiaa. Ja Sitran kanssa ollaan myös tehty pitkään yhteistyötä, ja nyt se on niin kuin entisestään yhteistyötä laajennettu ja konkretisoitu. Mutta Sitrakin on tunnistanut sillä meidän niin kuin toimintamallilla tiettyjä vahvuuksia nyt, jotka nyt on sitten tarkoitus niin kuin monistaa myös muualle päin Suomeen. Mutta että kiertotalous niin kuin laaja alue, ja niin kuin tässä on kuultu, niin osaajia ei ihan joka oksalla kasva, eli tähän niin kuin pitää kasvaa ja siksi on hyvä tämä Sitran osaamisen ja koulutuksen kehittämisen painotus myös. Että me ollaan saatu loistavaa apua tässä kehittämistyössä koko sen 4 vuoden ajan, niin meillä on ollut nämä yritysten asiantuntijat käytössä, jossa on semmoinen niin kuin syvä osaamispohja, jota et pysty ostamaan miltään puolelta. Oli sulla projektirahaa tai ei, niin yritykset vain sillä, että me pystytään tekemään hyvää yhteistyötä, josta molemmat niin kuin win-win tavalla hyötyy, niin pystyvät sitouttamaan toimijansa niihin, ja yritykset ovat loistavasti sitoutuneet. Toisaalta tietenkin Saari Seppo kerkisi tuossa jo
Lapin liittoa kiittää, niin samalla lailla ELY, tämä on laajamittaista yhteistyötä, johon tarvitaan paljon eri alojen osaamisia ja sen takia on erittäin hyvä, että tämä nyt tämmöisenä kierto- ja biotalouskeskuksena konkretisoituu myös vielä, että me saadaan vielä enemmän ne resurssit niin kuin yhteiseen käyttöön siitä. Ja sitten on niin kuin tietenkin hyvä huomata, että Sitran kanssa ollaan nyt tehty rahoitussopimus, mutta että sehän ei ole pelkästään kyse rahoituksesta, vaan Sitralla on Herlevin Karjalla loistava 12 hengen asiantuntijatiimi ja myös se, että me saadaan sitä asiantuntijuutta sekä käyttöön että myös niin kuin Sitran käyttöön, niin on mun mielestä niin kuin erittäin tärkeä näkökulma tässä asiassa. Kiitos, Kari.